On taas Suomi-pojat 2002 ja me pelataan hämmeitä jälleen kerran. Ja mä pelaan tällä tosi hyvällä snaipilla, mun lemppari snipe, täällä on ihan ok. Ja tässä on tää tai no scan, mikä niin on? Siinä on vähän hiljaista hetkeä. Joo. Unohdin yhtä koko. No missäs ne ois ne jätkät? Ei! Oikeesti mä oon surkea. Sanokaa vaan pois, et mä oon surkea. Sähän tappu. Sun ois pitänyt tappaa se sun päähän sitä. No siitä tuli 1 killi. Se oli läsää aika paljon. Multikilli. Joku veti. Niin. Vetikö? Joo. Varmaan 5 tappaa. En ehkä. Frendi petä toimii he. Hui! Puukota! Ei! Vitsin kämppä. Tyhmää. Me tapetaan kämpät. Silloin kun sä oot sniperilla, sen toisen jätkän ei oo mitään järkeä tulla esiin, koska sä tapat sen heti. Ei. No ei se mitään. Niin, jos mä oon tuolla tollain kaukana just, että... Joo, mä otan FMG-akin, mutta ihan siitä varalta vaan, että jos tuolta tulee jätkiä, niin mä en halua ottaa niitä turvaa. En mä ottais. Tää on jätkä. Ei. Se jätkä siitä. Sniperilla peliä, kun sä katot, se on kämppäämistä. Siinä pitää kämpätä, kun sä oot snipilla. Kestäkää se, katsojat. Se pitää oikeasti kestää. Se on tällaista, kun sä pelaat snipilla. Ei mitään. Kautta. Häh? Siis häh? Mitä häh? Mä en tajunnut yhtään. Mitä tässä tapahtuu? Tää on ihan... Mä kerran vedin täällä... Mikä ase se oli? Vedin täällä. Ei ollut tämä ase. Vedin täällä. Se oli se... RSA, mitä olikaan. Kerran vedin sillä. Niin tuolta saa paljon tappaa, mutta se on kämpimistä ja kukaan ei jaksa katsoa sitä tyhmää kämpimistä. Juman kautta mikä refleksipuukotus. No toi on aika hyvä. Niin. Hyvä jätkä. On siellä. Niin on. Tulee turpaa sinne. Ei oo muuta. Ihan hyvin tässä menee snipiksi. Joo, ihan hyvin ja taas. Kors sieltä tulee jätkä. Juman kautta. Terminaali on hauska kenttä, mä tykkään siitä. Fuck yeah. Kuole! Kuole Osu pois! Tuolla just mä tapoin aina. Kun toi on tommonen just ase ja vaan mulle tun. Snipe siis. No snipe on ase. Niin. Mitä? Oliko toi vähän tyhmä? Ampu jollain se on. Jännällä. Granuheittimellä. Ei, mutta kun toi ampuu mun mielestä sillä tun. Niin, se on sellainen granuheitti, jos on se tähtäin. Se on ärsyttävä. Ei. Se kämppii tuolta porukkaa. Joo, mun isäväli varmaan vetäis tossakin tommoista terveyskoulun. Se on ihan sairaan hyvä. Joo. Ei
ärsyttävää. Niinpä, tommonen tulee tonne. No toi on ihan raukkaa mennä tollasella koko ajan. Niin, vielä tämmöisellä. No niin, toi saa vaan piste. Puolet pois. Uskelen alkaa hyvää asettua kyllä kuparikasta, ei tietenkään. Varmasti kilpiä. No. Kävis aika paljon. 2900 jäi noille ja me vähän voitettiin. Mikke Zeta. Mikä Zeta. No se oli sitten siinä. Vaikka tuon pisteet vielä. Pisteet vielä ja... Oh yeah, team player. Mikä team player? No en minä tiedä. Team Deathmatch. 97, aika hyvin. Joo, ihan hyvin. Heippa. Joo, heippa.